No moi, Anna täällä, sun artisti, äänikoutsi ja musaope. Tänään on jälleen vuorossa Patreon-äänestyksen voittaja ja näin ollen mä pääsen vihdoin käsiksi Temple of the Dogging Hunger Strike-kappaleeseen. Tää kappale on Soundgardenin vokalisti Chris Cornellin käsialaa ja hänen kanssaan sen laulaa kukapa muukaan kuin Grungen ikoni Eddie Vedder. Chrisistä olen kuullut otteita sieltä täältä, mutta mielenkiintoista hypätä ensimmäistä kertaa syvällisemmän analyysin pariin hänen kohdallaan. I don't mind stealing bread from the mouths of decadence, but I can't feed all the powerless when my cup's already overfilled. Sori kun joudun jo nytten stoppaamaan, mutta terve! Vitsi miten etinen, lävistävä ja erottuva soundi. Vahvaa nasaliutta ja twängiä löytyy, mutta lähinnä mausteena siellä täällä, eikä jatkuvasti vaikuttavana voimana. Rintarekkaria on täällä käytössä paljon ja voisin jopa väittää, että nämä nuotit ovat suurimmilta osin melkeinpä Chrisin rintarekkarin sweet spotteja luontaisella resonanssillaan, joka helpottaa myöskin tuota dynaamista väritystä, jota Chris tekee esimerkiksi korostamalla tässä viimeisimmässä fraasissa already-sanaa ja laulamalla loppufraasin hiljempaa. Koskettavaa, kiinteää ja kerronnallista lähestymistä. Jatketaan. But it's on the table, the fire's cooking, and the farming babies with slaves are working. The blood is on the table and the mouths are choking. I'm going hungry. I don't mind stealing bread from the mouths of decadence, but I can't feed on the powerless when my cup's already overfilled. But it's on the table, the fire's cooking, Yeah. and the farming babies and the slaves are all working. And it's on the table, the mouths are choking. I'm going to take this back just a little bit. Chris and Eddie have a lot of similar traits to their voices, which of course makes them mix together very well. It just flows very naturally, and I don't think they had to actually think mixing at all. Eddie's voice is just perfect for those lower notes, and their voices just complement each other. Together they create this very rich, wide and resonant soundscape. And it's on the table, the mouths are choking. Is Chris singing those higher harmonies? I think so. I'm going hungry. I'm going hungry. Oh, I'm definitely going back to that later.
Oh yes, writing those long vowels. Oh, slide off. That's it. That was a beautiful apex ending. I feel like these lyrics are very symbolic. I'm catching themes such as sticking to your own principles, is that how you pronounce that? And values. But maybe also rebellion against those who have too much power and wealth, maybe. Let me know your thoughts in the comments. As usual, I have some interesting clips picked out for you from this music video to break down these vocals a little bit more. And the first one we're gonna find here. And the farming babies of the slaves are all working. I want to see this. Alright. Aika moni on kommentoinut mun aiempien Eddie Vedder-videoiden Jarlingista. Joten jutellaanpas tässä yhteydessä nyt siitä, koska mulla on jo 2 reaktiovideota hänen takana ja olen jutellut aika paljon muista hänen tekniikansa osa-alueistaan siellä. Käy tsekkaamassa aikaisemmat videot, jos haluat, että mä sukellan vähän syvemmällä hänen tekniikkaansa. Mutta nyt Jarling onnistuu sekä leuan kiristämisellä että ilman, mutta usein aloitteleva laulaja työntää leukaa eteen. Tai ei tarvitse olla aloittelevakaan laulaja. Pääroolissa on kuitenkin kielen asema, joka hakeutuu Jarlingissa asentoon. Leuan ylityöstö tuo liikaa kireyttä mukaan. Tähän soundiin myös aloitteleva laulaja usein yrittää laittaa paljon happipainetta, mutta itse asiassa tämä soundi tarvitsee todella vähän happea ja kiinteän äänihuulikontaktin. Lisäksi pehmeän kitalan on oltava matala, joten vältä haukotuksen tunnetta, ja vokaalien on oltava pyöreitä, jotta saadaan koko ajan soiva, rikas resonanssi. Jarlingista ollaan soundina montaa mieltä, ja minusta se painii samassa kategoriassa vocal fryn, vocal cryn ja vaikka nasaaliuden kanssa. Eli mausteena oikeassa paikassa oikeaan aikaan ok, mutta koko ajan valloilla olevana soundina aika raskas ja puuduttava. Lupasin kävästä tuolla jo aiemmin kuuluneessa vuorottelussa, mutta mun mielestä täältä, oliko se tässä, löytyy vielä mielenkiintoisempi kohta, joka on kuitenkin samanlainen. Wow. How can I describe my impression of this man called Chris Cornell? He's sort of a combination of classic rock and blues. No, maybe soul actually. He clearly has an understanding of vocal technique because he likes to shape his tongue
vocal tract and his mouth in different ways to create different tones instead of pushing just everything. His mix belts are out of this world. In this clip, for example, he first uses a raspy chest mix. When moving higher, he shifts into a raspy head mix, while Eddie is absolutely nailing those long chest notes, setting a solid foundation for Chris. Krunge on kyllä kiehtovan raaka ja runollinen musiikkityyli. Iskiks tää kappale sulle? Ja mitä mieltä sä olit mun reaktiosta? Tuu kommentoimaan tonne alas ja heitä mulle mukaan myös uusia reagointiehdotuksia. Muistathan myös tykätä tästä videosta, tilata mun kanavan ja klikata nuo ilmoitukset päälle, että et myöhästy mun seuraavasta reaktiovideosta ja sen ensi-iltachatista. Nähdään toivottavasti siellä. Moi moi!